Kalevalan kaksi kannelta esitelmää. Ja siitä syystä tietenkin tänään me siirrymme maaliskuuhun, mutta toissa päivänä 28. helmikuuta Suomessa vietimme kansallista Kalevalan päivää ja suomalaisen kulttuurin päivää. Ja jo vuosi sitten omissa Kalevala-tutkimuksissani valitsin tutkimuskohteeksi Kanteleen. Silloin keskityimme yhdessä hienolla tavalla Luiseen Kanteleeseen, mutta nyt tällä kertaa otan mukaan, niin kuin, kiitos Anja siitä Koivun valituksesta, tänään kuulemme myös Puisesta Kanteleesta. Ja tarkastelen näitä kahta kannelta suomalaisessa runonlauluperinteessä, en ainoastaan Uudessa Kalevalassa. Mä vertailen Elias Lönnrotin vuonna 1849 kokoaman Uuden Kalevalan ja sitten Suomen kansan vanhoja runoja, runokokoelman Kanteleen syntyrunoja ja tietenkin piipahdan hetkeksi myös Kantelettaressa. Ja tämähän, kuten ehkä muistatte, Lönnrot kokosi ennen Uutta Kalevalaa. Tutkin Kanteleen mytologista luomista ja esoteerista sisäistä henkistä tehtävää. Mutta tällä kertaa Kantele kutsui minua tutkimaan myös kalevalaisen Kanteleen ja kalevalaisen Sammon keskinäistä yhteyttä. Ja tässäkin esitelmässäni yhdistän kalevalaisia mysteereitä kristillisiin mysteereihin ja tällä kertaa hiukan myös juutalaiskristillisiin mysteereihin. Mutta ennen kaikkea tänään luomme äänen avulla. Onkin silmiinpistävää tai oikeastaan tänään korviinpistävää, että Uudessa Kalevalassa rakennetaan kaksi erillistä kannelta. On siis Luinen Kantele ja on Puinen Kantele. Samporetken alussa Väinämöinen rakentaa Luisen Kanteleen ja Samporetken lopussa hän rakentaa Puisen Kanteleen. Mutta kuunnelkaa tarkasti, niin näistä muista vanhoista runoista kuulette, että muitakin Kanteleen rakentajia ja rakennusmenetelmiä on ja on ollut. Mutta siis täällä Ruusuristissa me tutkimme muun muassa ihmiskunnan pyrkimystä tiedostaa yhteinen alkuperämme ja tiedostaa ykseys. Kalevala mielestäni yhdistää meidät tähän ihmiskunnan yhteiseen mytologiseen alkuperään. Tätä alkuperää me täällä Ruusuristissa tutkimme sekä esoteerisen kristillisyyden että esoteerisen kalevalaisuuden valaisemana. On siis Kristus meissä ja on myös Väinämöinen meissä, eli on olemassa jonkinlainen esoteerinen hybridi. Ja koska meissä on Väinämöinen, niin meissä täytyy olla myös Kantele. Suomalainen kansanperinne on mytologista ja suomalainen kansankieli on mielestäni suorastaan maagista. Ja tämä viikko täällä Helsingissä pääkaupunkiseudulla, ja mä uskon, että monilla muillakin paikkakunnilla, kun on vietetty suomalaisen kulttuurin päivää ja Kalevalan päivää, niin ainakin täällä Helsingissä oli oikein semmoinen oodi runon laululle tapahtuma koko viikon ajan. Oodi viittaa tietenkin Uuteen Puiseen keskustakirjastoomme, mutta tehtiin runonlauluperinnettä, suomalaista runonlauluperinnettä eläväksi monena päivänä. Ehkä joku teistäkin oli mukana niissä tapahtumissa. Ja julkaistiin Iki Turso-niminen runonlauluperinteen lauluryhmä, jossa on paljon Sibelius-akatemian kansanmusiikkiosaston nykyisiä opettajia tai jo sieltä eläköityneitä opettajia, niin julkaisivat runonlaulukirjan, Iki Turson runonlaulukirjan. Tämän saa myös ladattua interwebistä. Voidaan sitä tuolla kahvipöydän ääressä, voitte sitä tutkia tai laulaa, jos niikseen tulee. Mutta omasta mielestäni, ja tämä runonlauluviikko täällä Helsingissä todisti sitä, että jokainen ihminen voi luoda lisää sukupolvesta toiseen säilyvää Kalevala-perinnettä. Suomalainen kansanperinne on aina ollut oma äänistä runonlaulua ja kautta tuhatvuotisen historiansa runonlaulussa on aina tuotettu myös uutta jo olemassa olevaan perinteeseen. Elias Lönnrot luonnehtii kansanrunoutta Kantelettaren esipuheessa seuraavasti.
Kansanrunoja ei saakaan tehdyiksi sanoa. Niitä ei tehdä, vaan ne tekeytyvät itsestänsä, syntyvät, kasvavat ja muodostuvat semmoisiksi ilman erityisettä tekijän huoletta. Se maa, joka niitä kasvattaa, on itse mieli ja ajatus, ne siemenet, joista sikiävät kaikkinaiset mielen vaikutukset. Mutta kun mieli, ajatukset ja mielen vaikutukset kaikkina aikoina ja kaikilla ihmisillä enimmiten ovat yhtä laatua, niin runotkin, jotka niistä syntyvät, eivät ole yhden eikä kahden erityinen omaisuus, vaan yhteisiä koko kansalle. Siis lukemisen, laulamisen ja tutkimisen lisäksi Kalevalaa voi myös itse harjoittaa. Minulle itselleni Kalevala on henkinen harjoitus silloin, kun mieleni, manakseni alkaa yhtyä tähän vanhaan kalevalaiseen viisauteen, kun ajatukseni fokusoituvat ja keskittyvät ja kohoavat kalevalaisittain sanottuna hopeiselle mäelle ja kultaiselle kunnahalle, mutta ennen kaikkea, että ne alkavat tehdä havaintoja. Siinä tietoisuuden tasolla. Ja kuitenkin, jos kaiken tällaisen haluat jättää omasta elämästäsi ulkopuolelle, niin kuten äsken kuulimme, niin Kalevala on myös runonlaulun estetiikkaa, ja se voi avata kauneuden aivan kaikessa. Eli me siis voimme luoda Kalevalaa nyt ja itse. Kalevala on nelipolvitrokeista laulurunoutta ja mahdollisesti siinä tekemämme mittavirheet mitataan aina sillä mitalla, millä kukin meistä itse mittaa. Mutta niistä mittavirheistä 5 sanon minä aina, sillä esimerkiksi tänään tämä mitta, olkoon se nyt sitten Kalevala-mitta, mutta mitatkaamme siis vain sillä itseämme ja omaa Kalevala-yhteyttämme. Sillä Kalevala voi olla meille se mittatyöväline, jota käyttämällä tulemme tietoiseksi ihmiskunnan yhteisestä alkuperästä, mikrokosmoksesta, makrokosmoksessa, eli siis kaikki yhteydestä. Juutalaiskristillisessä traditiossa profeetta Aamos laskee luotilangan kansansa keskuuteen. Tänään tarkastelen hiukan sitä, miten kalevalaisessa kansan uskossa, suomalaiskansallisessa traditiossa, tietäjä Väinämöinen laskee kanteleen kansansa keskuuteen. Uuden Kalevalan viimeisessä runossa 50 se lauletaan näin. Siitä vanha Väinämöinen laskea karehtelevi venehellä vaskisella kuutilla kuparisella ylhäisihin maaemihin alhaisihin taivosihin. Jätti kantelon jäljille, soiton Suomelle sorean, kansalle ilon ikuisen, laulut suuret lapsillensa. Kalevala voi mielestäni olla se luotilanka, joka laskeutuu ihmiskunnan keskelle maailmankaikkeuden mytologiseen alkuperään. Kalevala voi olla meille se voima, minkä avulla pysymme rauhassa. Voi olla se kauneus, mikä yhdistää meidät ihmiskuntaan ja kosmokseen. Vuorisaarnan tavoin Kalevala opettaa meille pahan vastustamattomuutta ja myös Kalevalassa rauhanrakentajat tulevat autuaiksi. Vuorisaarnassa on 5 lupausta, kuten tiedämme, ja Väinämöisen veistämissä molemmissa kanteleissa on 5 kieltä. Kalevala poikkeaakin monien muiden kansojen mytologioista ja kansalliseepoksista juuri siinä, että Kalevalassa pahaa ei surmata voittajan miekalla, vaan elämän vastoinkäymiset ja surun voimat toimivat hyvyyden rakennusaineina. Kalevalan runoissa lauletaan kaipauksesta rauhaan ja onneen. Kalevalaisissa mysteereissä ja erityisesti tietäjä Väinämöisen kanteleensoittomysteereissä saavutetaan autuuden kokemus ja myötätunto, onni ja rauha. Elias Lönnrot kertoo kanteletaren alkulauseissa, että kanteleella oli ennen vanhaan omat haltijaneitseensä, jota kantelettareksi eli kantelehettareksi nimitettiin. Suomalaiset kansanperinnetutkijat arvelevat kanteleen iäksi, siis soittimena kanteleen iäksi 1000-3000 vuotta. Aikamoinen marginaali.
Suomessa on ollut perinne, ehkä tiedättekin tämän perinteen, että jokainen kanteleen soittaja on tehnyt kanteleensa itse. Myös Elias Lönnrot rakensi itse useita kanteleita, vaikka Lönnrot tunnetaan huilunsoittajana, että niillä runonkeruun matkoilla hänellä oli omia huiluja mukana, joita hän mielellään soitteli. Mutta Uutta Kalevalaa kootessaan Lönnrotilla tiedetään huilun lisäksi olleen alusta alkaen selkeä käsitys, jonka mukaan Väinämöisellä pitää olla kaksi erillistä kanteletta. Ja jo 1500-luvulla Mikael Agricola korotti kanteleen Raamatun suomennoksissaan taivaallisten soittimien joukkoon. Soittimena kannelta kuvaillaan hiljaisuuden äänen veroiseksi. Kanteleen suurin salaisuus lieneekin sen soinnissa. Sen soinnin hiljaisuus ja kuitenkin samanaikainen voima on suorastaan taianomaista. Ja kun kanteletta soitetaan, niin kanteleen kieliä ei sammuteta, eli pysäytetä sormella. Sehän on sormisoitin. Kieltä ei sammuteta, kielen sointia ei sammuteta, vaan sen soinnin annetaan jatkua. Mutta tällainen kansanrunouden näkökulmasta kanteleen merkityksestä ja voimasta kertoo myös se, että suomalaisessa kansanrunoudessa juuri kantelerunot kirjattiin muistiin ja julkaistiin ensimmäisenä, eli siellä jo ihan 1700-luvun alussa, mutta siis vasta Lönnrotin kokoamat Kalevalat tekivät kanteleesta lopullisesti Suomen kansallissoittimen. Lönnrot jakoi Uuden Kalevalan 50 runoon. Sampo ja kantele taotaan Kalevalan kokonaisrakenteensa hyvin symmetrisesti. Ilmarinen takoo Sammon 10. runossa ja Väinämöinen rakentaa Luisen kanteleen 40. runossa. Ja silloin kantele myös mainitaan ensimmäisen kerran. Kanteleen toisintoniminä Uudessa Kalevalassa ovat kantele, kanteloinen, kantelo ja kannel. Ja sinänsä kiinnostavaa, että jollakin toisintonimellä kantele mainitaan Uudessa Kalevalassa kaikkiaan 40 kertaa. Kantele on epoksen, siis Uuden Kalevalan viimeisen viidenneksen keskeinen aihe. Kantele rakennetaan ja sitä soitetaan. Se katoaa, rakennetaan uudestaan, taas sitä soitetaan, kunnes kantele jää perinnöksi Suomen kansalle. Vanhojen mysteeriopetusten mukaisesti ja esoteerisen etiikan mukaisesti tarkasteltuna Kalevala jakaa ihmisen kehitystien kahteen vaiheeseen. On valmistava puhdistuksen tie sekä tiedon hankkimisen tie eli vihkimyksen tie. Kalevalaisittain nimitettynä valmistava tie merkitsee kosintarunoja ja tiedon hankkimisen tie taas samporetken eri runoja. Kantelerunot sisältyvät tiedon hankkimistiehen tien eri vaiheisiin. Valmistavalla tiellä kulkusuunta, siis kosintaretkeläisenä, on tästä persoonallisesta minuudesta ylöspäin, kaksinaista manasta minuutta kohti, kun taas tiedon tien samporetkeläisenä kuljemme minuudesta alaspäin fyysis-eetteriseen käyttövälineeseemme. Vuonna 1849 julkaistun Elias Lönnrotin kokoaman Uuden Kalevalan ulkopuolella on kymmeniä tuhansia 1700-1900-luvun alussa muistiin merkittyjä kansanrunoja kokoelmassa Suomen kansan vanhoja runoja. Ja ne kaikkihan on arkistoituna siis ihan tulosteina Suomen kirjallisuuden seuraan, mutta meillä on suuri ilo ja mahdollisuus saada se kokoelma myös digitaalisena muotona sivustolla svr.fi. Ja tästä runokokoelmasta, siis näistä monista kymmenistä tuhansista runoista, hakusanana kantele tuottaa 410 tiedostoa. Ja niistä löysin muun muassa vuonna 1886 A.A. Boreniuksen tallentaman Jyskyjärvellä lauletun Maailman luominen, Sampo ja kantele runon, mistä on myös toisintorunoja. Mutta tässä runossa tietäjä Väinämöinen luo mytologisen maailmankaikkeuden, siis Väinämöinen, toisin kuin Elias Lönnrotin kokoamassa Uudessa Kalevalassa, sillä sen ensimmäisessä runossa Väinämöinen syntyy vasta maailmankaikkeuden syntymisen jälkeen.
Uudessa Kalevalassa Väinämöinen syntyy ilmattaresta, maailmankaikkeuden luovasta voimasta eli luonnottaresta, kun taas tässä Jyskyjärven runossa Väinämöinen itse on ilmatar. Hän itse luo ja synnyttää maailman. Ja tässä Jyskyjärven runossa Väinämöinen itse rakentaa myös sammon, siis toisin kuin Uudessa Kalevalassa. Mutta kuten Uudessa Kalevalassa on sammon rakentamiseen palkkiona pohjanneito, niin on tässä, myös tässä Jyskyjärven runossa, ja kukapa muu tämän palkkion voi luvata kuin Pohjolan emäntä Louhi, Pohjolan mysteereiden mestarihaltija ja sitten myös sammon suuren haltija. Sammon eli kirjokannen rakentamisen käskyn ja takomisen ohjeet Väinämöinen saa myös Louhelta. Ja täällä se on tuolla niin kuin pohjoisemmassa lähes, tai siellä jossain Kainuun Kuusamon korkeudella nämä, tämä Jyskyjärvi, joten tässä on vahva semmoinen ihan venäjänkielinen aksentti. Nyt Yrjö voisi auttaa minua tätä lukemaan, mutta mä luen sen nyt kuitenkin täältä. Lyhyt ote. Tuog on vanha Väinämöihne. Päivät sampuja tokaubi, kirjokantta kirjauttapi, yöt neittä lepyttelöybi, sai on sampu valmeheksi. Mutta edelleen Uuden Kalevalan runoista poiketen, sampoa ei vielä tässä vaiheessa ryöstetä eikä edes kanneta mihinkään veneeseen, vaan Väinämöinen astelee Seppo Ilmarisen pajaan ja pyytää Ilmarista takomaan haravan, millä Väinämöinen haravoi vesistöä ja löytää kappaleen kalan luuta, hauen hampaita sekä lohen leukaluun ja vie ne sitten Seppo Ilmariselle, joka rakentaa niistä kanteleen. Mistä kielet suodanne he, immen itkövän hivukset, jouhet juoksevan orihin. Mutta sitten kanteleen soittamisen osalta tämä Jyskyjärven runo on täysin toisinto Uuden Kalevalan runoista 40. Uudessa Kalevalassa Lönnrot liitti kanteleen, siis samporetken yhteyteen, runoihin 40, 41, 42 ja 44, eli samporetkelle lähtemisen, sammon ryöstön ja sammon menetyksen mytologisiin tapahtumiin. Uuden Kalevalan runossa 41 kalanluisen kanteleen rakentaminen tapahtuu silloin, kun kalevalainen sankaristo, eli siis Väinämöinen, Ilmarinen ja Lemminkäinen, ovat samporetkellä, eli matkalla Pohjolaan saamaan sampoa takaisin. Matkan aikana vene joutuu koskeen, missä se tarttuu hauen hartioille, jää kiinni ja pysähtyy. Tässä kohdassa kannattaa palauttaa mieleen, että sammon rakentaminen edellyttää kalevalaisia valmistavan puhdistuksen tien ansiotöitä ja että näiden ansiotöiden aineksia tarvitaan ensimmäisen eli siis luisen kanteleen rakentamisessa. Kalevala ikään kuin varmistaa, että tunne-elämämme eli astraalinen käyttövälineemme on puhdistunut ja on valmis organisoitumaan jumalaiseen käyttötarkoitukseensa. Lisäksi kalevalaisissa mysteereissä varmistutaan, että yhteys korkeampaan minään on avautunut ja voi muuntua katkeamattomaksi. Muistattehan nimittäin, että suuri hauki on meille tullut tutuksi myös Kalevalan runossa 19, kun Ilmarinen kolmantena eli viimeisenä ansiotyönään pyydystää suuren suomuhauin kokon eli kotkan avulla Tuonelan joesta. Henkisenä tapahtumana tämän voi ajatella kuvaavan tietoisen yhteyden avautumista kuolemattomaan korkeampaan minään, eli salatajuntaan. Kun taas Lemminkäisen tunne-elämän puhdistumista varmistava ansiotyö on hiien hirven, eli hiien ruunan suistaminen Kalevalan runoissa 13 ja 14. Siis ruunan, jonka hivuksista Väinämöinen sittemmin virittää luisen kanteleen kielet. Tämä toinen kalevalainen ansiotyö liittyykin mielestäni eettisyyden saavuttamiseen myös unitajunnassa, ja sen saavuttaminen edellyttää mentaalisesti kirkasta ja itse tietoista ajattelun taitoa, jota itsekään tunteet ja pyyteet eivät enää voi horjuttaa. Mutta siis vain tietäjä Väinämöinen pystyy veneen hauvin hartioilta irrottamaan. Hän irrottaa veneen Seppo Ilmarisen takomalla uudella hengen miekalla. Hauki katkeaa kahdeksi ja Väinämöinen rakentaa hauen päästä kalanluisen kanteleen.
Väinämöinen käyttää hauen hampaita nauloina kanteletta rakentaessaan. Lisäksi hän siis käyttää myös hauen leukaluita ja kanteleen kieliin hiien ruunan hivuksia. Mutta sitten siellä Suomen kansan vanhoja runoja kokoelmassa on myös toisintorunoja, joissa tietäjä Väinämöinen ja Seppo Ilmoriini ovat venematkalla, mutta eivät siis matkalla Pohjolaan eivätkä Sammonryöstöön. Onkin mieltä kiinnittävää, että näissä runoissa, jälleen toisin kuin Uudessa Kalevalassa, Seppo Ilmarinen, eikä siis tietäjä Väinämöinen, irrottaa hauen hartioille juuttuneen veneen. Hauki katkeaakin kolmeen, eikä siis kahteen osaan, ja itse Seppo Ilmoriini rakentaa kanteleen ja soittaa kannelta, eikä siis tietäjä Väinämöinen, kuten Uudessa Kalevalassa. Näitä toisintorunoja Ilmarisesta kanteleen rakentajana ja kanteleen soittajana löytyy myös esimerkiksi 1915 Samuli Paulaharjun muistiin merkitsemänä, jossa Väinämöinen on ajautunut vettä myöden Pohjolaan ja on joutunut pulaan Pohjanakan kanssa. Pohjanakka loitsii Väinämöisen takaisin Kalevaan, missä Väinämöinen pyytää Ilmarisen kanssaan Pohjolaan Sampoa takomaan. Venematkalla Väinämöisen ja Ilmarisen vene tarttuu hauen hartioille. Ilmarinen viiltää miekallaan hauin, siis kolmeen osaan, ja takoo siitä kanteleen. Tuostapa tulisi kelpo soitto, kun ois sepän pajassa, miehen mahtavan käsissä. Näin sanoiksi virkki. Kuunnelkaa. Panen paitani pajaksi, turkkini tuhuttimeksi, sormet pienet pihtilöiksi, polveni alustimeksi. Kantele voidaan siis myös takoa, ja kuten havaitsitte, Seppo Ilmarinen takoo kanteleen suoraan fyysis-eetterisen kehon pinnalla. Palkkioksi Sammosta Pohjan akka on tälläkin kertaa luvannut tyttärensä Pohjan neidon ja kuvaa neitoa. Kuunnelkaahan taas. Lihan läpi luut näkyy, luun läpi ydin näkyy. Pohjanneidon kuvaus, tai siitä on helppo löytää vastaavuuksia eetterisen käyttövälineemme ominaisuuksiin ja laatuihin. Ilmarinen takoo Sammon kiinni Pohjolan kivimäkeen ja Väinämöinen päättää irrottaa Sammon juurineen ja antaa Ilmariselle tehtäväksi soittaa kanteleella Pohjolan väki uneen. Ilmarinen lähtee Väinämöisen kanssa viemään Sampoa veneellä Kalevaan. Saisko Sampo omalla maalla? Härän suullani sukeutan. Sillä kynnän juuret Sammon, ota soitto sormillas, kantele käsies alla, nukuttele nuhti miehet, uinota paha väkie. Siitä Seppä Ilmariini otti soiton sormilla, kanteleen käsie alla. Mutta takaisin meille tutumpaan Uuteen Kalevalaan. Siellähän runossa 40 Kalevalan sankaristo, siis Väinämöinen, Ilmarinen ja Lemminkäinen, matkaavat veneellä kalevalaiseen pohjoisten mysteereiden vihkimyspaikkaan, eli Pohjolaan, saadakseen Sammon takaisin. Väinämöinen ohjaa mäntyistä venettä, mutta korvalla tulisen kosken Lemminkäinen muistaa epäonnistuneen ansiotyönsä Tuonelan koskessa ja alkaa loitsia venematkan turvaksi vedenhaltijoita sekä ukko ylijumalaa. Elias Lönnrot asetti kanteleen ensimmäistä kertaa Uuden Kalevalan runoon 41. Ja juuri tässä runossa Kalevala laulaa ihan uudenlaista iloa, riemua ja autuutta. Ihmiskunnan lisäksi tämän kuulevat eläinkunta sekä eläinkunnan haltijakunnat. Tulko hompa kuulemahan, kun ei liene ennen kuultu iloa ikirunojen kajahusta kanteloisen. Kantele rakennetaan siis silloin, kun kalevalainen sankaristo on Samporetkellä, eli matkalla vapauttamaan Sampo Pohjolan kivimäestä. Siis miten ihmeessä Kantele ja Sampo voivat liittyä yhteen? Kalevalaisissa mysteereissä Sampo on Jumalan kuva ihmisessä, sisällämme oleva viisaus, okkulttinen tieto ja fyysis-eetteriseen käyttövälineeseemme kätketty valta ja voima. Sampo on suomalainen salatiede.
Me kaikki kannamme Sampoa salaisessa sisätajunnassamme itsessämme. Kantele avaa yhteyden Sampoon, kun taas tietäjä Väinämöinen avaa yhteyden Kanteleeseen. Tietäjä Väinämöisen soittamana Kanteleen soinnin kuuleminen ja kutsu onkin mielestäni korkeamman minän kutsu. Kanteleen soiton kuuleminen, sen voi ajatella olevan kaksinaisen manaksen, eli alemman ymmärryksen ja ylemmän viisauden yhdistävän sillan, eli antahkaraanan toimintaan organisoitumista. Kantele on kuin okkulttinen silta ja yhteyden välittäjä. Kalanluinen Kantele johdattaa meidät persoonallisesta käyttövälineestä kohti korkeampaa minää. Alempi manas eli alempi ymmärryksemme yhdistyy ylempään manakseen eli viisauteen ja tietoisuus ylemmästä minästä kastaa ja kirkastaa meidät. Sisällämme rakentuu ja muodostuu yhteys mikrokosmoksesta makrokosmokseen. Eetterikehomme alkaa organisoitua. Meissä ilmenee kuin uusi elämän voima, kalevalainen valtojen iki-ilo. Kalevalan mysteereissä Luisen Kanteleen kautta avautuu yhteys myös ihmiskunnan ja eläinkunnan välille. Kaikki kalevalaiset eläimet kuulevat soiton. Kaikki jalalliset, siivelliset ja evälliset eläimet kuulevat kansallishaltijan Kanteleen kutsun ja yhtyvät siihen. Ja luonnollisesti siis myös eläinkunnan haltijakunta kuulee Kanteleen kutsun. Ilman impyet ihanat, kuutar korea impi. Neiti Päivätär pätevä ahto aaltojen kuningas, veen emäntä ruokorinta, kuulivat sorean soiton, tehessä isän iloa soitellessa Väinämöisen. Ja luonnollisesti eläinkunnan jälkeen avautuu yhteys ihmiskuntaan. Ei ollut sitä urosta eikä miestä urheata, ei ollut miestä eikä naista eikä kassan kantajata, kellen ei itkuksi käynyt, kenen syöntä sulanut. Myös tietäjä Väinämöinen itkee ja hänen kyyneleet vierivät ylhäältä alas, läpi viien villavaipan, kautta kuuen kultavyönsä, seitsemän sinihamosen, sarkakauhtanan kahdeksan. Vierivät vesipisarat luota vanhan Väinämöisen rannalle meren sinisen, rannalta meren sinisen alle selvien vesien, päälle mustien murien. Tämän jälkeen seuraa mielestäni erittäin tärkeä vaihe, kun Väinämöinen pyytää kansansa apua. Kenpä toisi kyyneleeni, poimisi vesipisarat alta selvien vesien, saisi multa sulkaturkin. Kansallishaltijan kyynelten muuntajaksi kykenee vain kalevalainen maailman syntyrunon mysteerilintu Sotka. Poimi kyyneleet merestä, kantoi Väinölle kätehen, jo oli muiksi muuttuneet, kasvaneet kaunoisiksi, kuningasten kunnioiksi, valtojen iki-iloiksi. Siis tämä ensimmäinen eli kalanluinen Kannel on yhteydessä kaikkeen luotuun, luontoon, elementaaleihin ja niiden haltijakuntiin, maan, tulen, veden ja ilman haltijoihin. Väinämöinen kehottaa kaiken ikäisiä ihmisiä soittamaan Kanteletta, mutta kukaan muu kuin hän itse ei saa sitä soimaan. Kun taas Kantele itse on tietenkin tiennyt tämän totuuden koko ajan, siis sen, että vain tietäjä voi saada sen kielet soimaan. Luisella Kanteleella on siis tietoisuus, se on tietoinen sekä itsestään että tehtävästään, mutta se myös antaa ohjeita käyttäjälle. Vain Väinämöisen käsissä hauenluinen Kantele alkaa soida maailmankaikkeuden majesteetillista kaikkiyhteyttä. Koko luomakunta huokaa ja iloitsee kansallishaltijan soitosta. Sen voimasta ja sen kauneudesta ja sen totuudesta. Eläinkunta ja kasvikunta, haltijakuntineet, kuntineen, kuulevat Kanteleen soinnin ja iloiten kieruhtavat Väinämöisen luokse kunnioittamaan ja palvelemaan kansallishaltijansa ja maailmankaikkeuden yhteistä tehtävää.
Kalevalainen eläin- ja kasvikunta on osa tajuista ja tiedostavaa voimaa, eetteristä ja palvelevaa elämänvoimaa, maailmankaikkeutta ylläpitävää kosmista voimaa. Kalevalainen luontosuhde on siis selvänäköinen ja selväkuuloinen, ja meillä ihmisinä on mahdollisuus saavuttaa tämä tiedostava yhteys luontoon ja sen haltijakuntaan. Me olemme osa luontoa juuri eetterikehomme välityksellä. Lemminkäisen tavoin toteutamme toisen kalevalaisen ansiotyömme. Uhraamme itsekkäät tunteemme ja vallanhaluiset pyrkimyksemme astraalisessa elementaalikokeessa. Eläimellinen eli itsekäs ja ylpeä, kesyttämätön ja saalistava astraalinen käyttövälineemme uhrataan kalevalaisissa puhdistuksen tien mysteereissä. Saavutamme vallan oman itsekkään luontomme ylitse. Olemme valmiit muuntumaan, valmiit vapautumaan itsekkäistä tavoistamme ja tottumuksistamme. Olemme valmiit kunnioittamaan sisäistä salatiedettämme. Saavutamme puhtauden, rauhan ja eettisyyden luontoa kohtaan. Eläimet ovat veljiämme, kasvit ovat sisariamme, kivet ja vesi ovat fyysinen rakennusaineemme ja ilma on henkemme. Saavutamme kunnioituksen ja myötätunnon luontoa kohtaan. Luomme oman maailmamme uudestaan siten, että opimme palvelemaan kosmosta, ymmärtämään luonnon täydellistä viisautta ja asetumme osaksi sitä. Näemme luovan kauneuden kaikessa. Kanteleen sointi voi siis herättää ihmiskunnan myötätunnon. Kaiken luodun yhteinen alkuperä sisältää ykseyden ja kaikki yhteyden. Myös koko ihmiskunta huokaa ja vuodattaa autuuden kyyneleitä. Myös Väinämöinen itkee. Hänen kyyneleet vierivät mereen. Väinämöinen pyytää siis ihmisiä poimimaan hänen kyyneleet merestä, mutta ihmiset eivät sitä vielä osaa tai ehkä eivät vielä saa sitä tehdä. Tähän pyhään tehtävään tarvitaan siis eläinkunta, eli tarvitaan se sotka. On uuden luomispäivän aika. Sillä kuten muistatte, Kalevalassa sotka tarvittiin siis maailman ja ihmisen luomiseen. Sotka muni maailman ja ihmisen synnyttävät munat ilmattaren, eli luonnottaren povelle. Kalevalainen autuus on kokemus yhtymisestä täydelliseen rauhaan, harmoniaan ja kauneuteen. Kun Väinämöinen soittaa kananluista kanteletta, jokainen sen soiton kuuleva, haltija, eläin sekä ihmiskunnan olento lähtee välittömästi etsimään äänen alkuperää, siis kuulemansa äänen alkuperää. Toisin sanoen oman itsensä alkuperää, eli meidän kaikkien yhteistä alkuperää. Alussa ollutta sanaa, alussa ollutta luomisen ääntä. Kehoitan ainakin itseäni pitämään tajunnassa sen, että kananluinen kantele rakennetaan matkalla Pohjolaan Sampoa saamaan ja luinen kantele pitää kuljettaa kalevalaisten mysteereiden vihkimyspaikkaan Pohjolaan. Kananluinen kantele on Pohjolassa juuri silloin, kun Sampo irrotetaan ja organisoidaan käyttövälineeksi. Kantele siis tarvitaan Sammon irrottamiseen sillä hetkellä, kun Väinämöinen vaivuttaa Pohjolan väen uneen kanteleen soitolla. Ja tämä uneen vaivuttaminenhan on meille tuttua, hyvinkin tuttua vanhoista mysteereistä. Väinämöinen ensin pyytää Pohjolan emäntää Louhea jakamaan Sammon kahtia, mutta ei hän Louhi siihen tietenkään suostu, joten Väinämöinen ottaa kanteleen ja vaivuttaa soitollaan koko Pohjolan väen uneen ja astelee Pohjolan kivimäkeen Sampoa saamaan. Väinämöinen avaa Vaskisen vaaran ovet laulamalla. Tuossa vanha Väinämöinen lauloa hyrähtelevi vaaran Vaskisen ovilla kivilinnan liepehillä, jopa liikkui linnan portit, järkkyi rautaiset saranat. Tämä linnan porttien liikkuminen on selvä toisinto Väinämöisen omasta syntymärunosta Uuden Kalevalan ensimmäisessä runossa. No niin, on siis luotu myös uusi Väinämöinen.
Lemminkäinen irrottaa sammon ja kantaa sen Väinämöisen sekä Ilmarisen kanssa veneeseen, siis samaan käyttövälineeseen, kun Kantele vielä sillä hetkellä on. Paluumatkalla Kalevaan Lemminkäinen alkaa kuitenkin laulaa Väinämöisen kielloista huolimatta. Lemminkäinen karjahtelee koko Pohjolan väen hereille ja Louhi huomaa, että Sampo on irrotettu ja ryöstetty ja hän loitsii Kalevan miesten kaatamiseksi ensin Ikuturson, sitten Ututytön ja lopuksi Ukko Ylijumalan, joka nostattaa kaikkien ilmansuuntien henget myrskyyn ja kalanluinen Kantele putoaa myrskyssä veteen. Mutta kun Sampo on irrotettu, uhrataan kalanluinen Kantele takaisin sinne, missä sen alkuperä on, eli siis veteen. Veivät harpun hauenluisen Kantelon kalan eväisen väen vellamon hyväksi, Ahtolan iki-iloksi. Ahto aalloilta havainnut, Ahon lapset Lainehilta ottivat sorean soiton, kotihinsa korjasivat. Kalanluinen Kantele palautetaan siis alkuperäiseen elementtiinsä eli veteen ja vedenhaltijat vastaanottavat sen hyvin juhlallisesti. Pohjolan väki ei siis tavoittele luista kannelta, mutta he ovat sen vaikutuksille alttiit, kun Väinämöinen pystyy nukuttamaan heidät Kanteleen soitolla. Luisesta Kanteleesta ei kuitenkaan ole tarve taistella eikä sitä jaeta. Väinämöinen itkee kadonnutta Kannelta, Ilmarinen tuskailee myrskyn kanssa, mutta Lemminkäinen on toimintakykyinen ja lisää veneeseen laitoja ja matka jatkuu. Onkin huomionarvoista, että kysymyksessä ovat taas samat elementit kuin Kalevalan mytologisessa maailman luomisessa, eli ilma ja vesi, siis myrsky. Kantele asettuu esoteerisena sisäisenä instrumenttina osaksi eetterikehon käyttövälineiden organisoitumista jumalalliseen tehtävänsä. Kanteleen äänellä Väinämöinen vaivuttaa Pohjolan väen ikään kuin astraaliuneen ja Kanteleen sointi vaivuttaa vallan. Sen sointi värähtelee puhdistuneessa astraalikehossa ja välittää värähtelyillään buddhista Kristusvirtausta fyysis-eetteriseen maailmaan. Ennen toisen Kanteleen rakentamista Väinämöinen etsii kadonnutta hauenluista Kannelta työkaluinaan Ilmarisen hänelle takoma upouusi rautainen harava sekä käyttövälineenään vene, jälleen puinen vene. Väinämöinen ei kuitenkaan löydä tätä luukannelta, mutta tapaa surua itkevän koivun, kuten siinä Anjan säveltämässä laulussa. Ja hän lohduttaa koivua, siis Väinämöinen, suurella myötätunnolla. Ja koivun soitoksi kuvasi, veisteli kesäisen päivän, kalkutteli Kanteletta. Kanteleen nauloiksi Väinämöinen asettaa käen kultaisen kukunnan, Kanteleen kielet hän punoo laulavan immen hiuksista. Kielien kiinnittämiseen Kanteleeseen Kalevala kuvaa hyvin tarkasti. Siitä vanha Väinämöinen istuiksen alakivelle paatiselle portahalle, otti Kantelon käsille ilon itsensä lähemmä, kären käänti taivahalle, ponnen polville tukesi, ääniä asettelevi, säveliä sääntelevi. Koivupuisen Kanteleen suunta on siis ylhäältä alaspäin. Kanteleen pää on ylemmässä manaksessa, okkulttisesti siis aivoissa, ja Kanteleen kielet kulkevat buddhin eli Kristuksen eli okkulttisen sydämen lävitse. Sormin soitti Väinämöinen, kielin Kantelo kajasi, vuoret loukkui, paet paukkui, kaikki kalliot tärähti, kivet laikkui Lainehilla, somerot vesillä souti, petäjät piti iloa, kannot hyppi kankahilla. Ei ollut tuota ennen kuultu noin suloista soitantoa, ei ollut sitä otusta, kun ei tullut kuulemahan tuota soittoa suloista. Koivupuisen Kanteleen soiton kuulevat siis kaikki. Niin ihmis, eläin, kasvi kuin tällä kertaa myös kivikunta.
Autuuden kyyneleet olivat jo vuotaneet kalanluisen kanteleen soidessa. Nyt kaikki kuulijat saavat ilon ja onnen, kanteleen iki-ilon. Koivupuisen kanteleen sointi yhdistää pään ja sydämen. Kanteleen pää on siellä aivoissa ja kanteleen kielet kulkevat siis sydämemme lävitse. Kanteleen sointi mielestäni ilmentää koko kosmoksen ja koko logoksen jumalallista kauneutta ja riemua, sen värähtelyä ja voimaa, joka vaikuttaa koko luotuun maailman kaikkeuteen. Koivupuisen kanteleen sointi järisyttää siis myös kivikuntaa, avaa ihmiskunnan syvimmät mysteeriluolat. Koko logoksen voima ja vaikutus tulee eläväksi. Eetterinen elämänvoima täyttää koko kosmoksen. Koko luomakunnan kaikkiyhteydellinen elämän ilo ja elämän kunnioitus tulee todeksi. Elämästä tulee pyhä. Kun Kalevalan kaksi kannelta on luotu ja Väinämöinen on niitä soittanut, niin Väinämöinen alkaa säestämään myös loitsulaulujaan koivupuisella kanteleella, ei siis luisella kanteleella. Erityisesti Kalevalan runoissa 46 ja 47 ja Tulen syntyrunossa myös kuu ja aurinko tulevat kuuntelemaan Väinämöisen kanteleen soittoa ja laulua. Ja palataan vielä sinne Uuden Kalevalan viimeiseen runoon 50, jossa siis Väinämöinen tietää, että häntä tarvitaan sekä uuden sammon saattajaksi että uuden soiton suorijaksi. Tulee olemaan siis uusi sampo ja myös uusi kantele. Mutta työmme on vielä kesken. Tämä ei ole nyt pelkästään flunssa, kiitos. Uuden Kalevalan viimeisessä runossa Väinämöinen kertoo nykyisen olinpaikkaansa koordinaatit. Hän laskea karehtelevi venehellä vaskisella, kuutilla kuparisella, ylähisin maaemihin, alahisin taivosihin. Kansallishaltiamme on deevana ylentänyt, eli pyhittänyt fyysisen maaelementin tuomalla taivaan ylhäältä alas. Kansallishaltiamme on siis henkistänyt aineen. Koivupuinen kantele ei katoa. Se jää tekemään kansallista haltia tehtävänsä, vaikka kansallishaltija Väinämöinen siirtyykin näkymättömään maailmaan. Mutta sitten vielä hiukan kanteletaresta. Siis 9 vuotta ennen Uuden Kalevalan julkaisemista Elias Lönnrot valitsi kanteletaren ensimmäisen kirjan ensimmäiseksi runoksi runon nimeltä Eriskummainen kantele. Tätä runoa laulaessa tai lukiessa on hyvin helppo nähdä Elias Lönnrot silmät tuikkien hymyilemässä, sillä mielestäni juuri tässä runossa Lönnrot kuitenkin paljastaa kanteleen esoteerisen tehtävän kyseenalaistamalla kalevalaiset kanteleen luomisrunot. Ne varsin valehtelevat, tuiki tyhjiä panevat, jotka soittoa sanovat, arvelevat kanteletta Väinämöisen veistämäksi, Jumalan kuvoamaksi, hauin suuren hartioista, veen koiran koukkuluista. Soitto on suruista tehty, murehista muovailtu, koppa päivistä kovista, emäpuu ikipoloista, kielet kiusoista kerätty, naulat muista vastuksista. Heti avausrunossaan kanteletar opettaa kanteleen esoteerista rakennustaitoa, kanteleen rakentamista niin sanottua pahaa vastustamatta, sillä elämän surut ja murheet, vastoinkäymiset ja kiusaukset toimivat hyvyyden ja vapaaehtoisen kärsimyksen rakennusaineina sisäisessä kanteleessamme. Ne muuntuvat myötätunnon ja rakkauden voimiksi, kärsimyskyvyn lakkaamisen voimiksi. Eettisen itsekasvatuksen avulla meistä jokainen itse organisoi henkiset käyttövälineemme fyysis-eetterisen kehomme käyttövälineiksi. Kansallishaltijana Väinämöinen jätti kanteleen kansalleen. Hän asetti sen juhlallisesti kansallisauraamme, siis meille jokaiselle. Tietäjänä Väinämöinen jätti meille myös kanteleen rakennuspiirustukset. Hän jätti ne vanhoihin kansanrunoihin.
Ja kuten alussa sanoin, niin suomalaiset kantelistit ovat aina tienneet, että oma kantele tulee rakentaa itse. Esoteerinen kannel rakentuu fyysis-eetteriseen käyttövälineeseemme voimaksi, kanteleen soinniksi, joka välittää jumalaisen elämän kaikki yhteyttä ja ykseyttä, kauneutta ja rauhaa, kanteleeksi, jota kosmos soittaa, tehessä isän iloa, kanteleen iki-iloa.